Jes, tervetuloa Teamsin päivityksiin. Päivitysvuorossa on heinäkuu 2022, education puoli. Vanhaan totuttuun tuttuun tapaan. Ei ruveta jaarittelemaan asiasta sen enempää, vaan käydään heti asiaan. Eli heinäkuun päivitykset, mitä on tulossa Teamsiin ja eritoten education puolelle. Mennäänpä koneelle, niin katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ekana meillä on Join a meeting by digital code, eli jatkossa tulee semmoinen digitaalinen koodi, millä pystyy sitten liittymään kokouksiin. Microsoft Vivaa, Quiet Time Settings in Teams and Outlook, eli saa vähän hiljaisuutta sinne Teamsiin ja Outlookiin tuon Vivaan kautta, jos semmoinen on käytössä. Sitten Speaker Coach, eli esitystaitoja, tekoälypohjainen Speaker Coach kertoo sulle, että miten meni ja menikö hyvin vai huonosti. Sitten Delay Delivery of Chat Messages, eli pystyt ajastamaan viestejä Teamsissä, niin menevät sitten, kun itse tahdot. Sitten Microsoft Search, Conversation Search in Microsoft Search in SharePoint. Eli pystyt etsimään Teamsista ja Outlookista keskusteluja. Se helpottaa etsintää huomattavasti. Sitten pystyt päättämään Teamsissa tuon latauspaikan tiedostoille. Sitten Microsoft Teams Connect Shared Channels, eli jaetut kanavat, ne on tulossa tässä kuussa ja siihenpä se sitten loppukin. Oli taas lyhykäiset päivitykset tällä kertaa, mutta kesäaikahan nyt onkin jo menossa. Syksyllä alkaa taas sitten uudet kujeet ja nyt heinäkuussa varmaan pitäisi tulla yhdessä Microsoft-tapahtumassa viimein tuosta Microsoft Messistä, eli Mess for Teams, eli tuommoinen virtuaalinen paikka Teamsi, Altspacein jatkaja ja niin poispäin. Siitä lisää sitten kun tulee. En tiedä milloin tulee, se on täysin Microsoftin takana, mutta heti kerrotaan toki lisää, kun siitä infoa tulee. Mutta jatketaan kesäloman viettoa ja seuraavat päivitykset onkin sitten kohti koulukuukautta eli elokuuta. Se on se yleinen koulualoitus, jotkut voi aloittaa aikaisemmin, jotkut voi aloittaa myöhemmin, mutta kumminkin. Jes, siinäpä päivitykset tälle kuulle. Saa tilata kanavan, saa tykätä, mutta ei ole pakko, se on ihan up to you. Sen myötä kohti uusia videoita.